Mimmi, älä puhu päälle aina. Älkää puhuko päälle. Meillä on... Voi vittu. Meillä on matka junalla Valkaan ja sitten bussilla Riikaan. Ja sieltä on jo Airbnb varattu. Se pitää olla silleen vaakatasossa. Älä vittu. Tulee peltamaan ihan. Mimmi yritti kysyä tuolta bussikuskilta apua, mutta hän ei vastannut Mimmille. Me ollaan nyt saavuttu tänne Valkaan. Me ei tiedetty missä on linja-autoasema. Etittiin sitä varmaan 10 minuuttia ja me tajuttiin, että me ollaan sillä linja-autoasemalla. Mutta terve taas. Otetaanko bussia? Kuva Vaakaan. Niin, nyt ollaan täällä Valkassa. Ontaan 2 tuntia bussia. Tultiin syömään tämmöisen ravintolaan. Tässä on mun ja Marika lempparimehua. Ja aivan vitun tulista sinappeja. Joo, no oli hyvä kokeilla, mutta ei mene jatkossa. Syöntään kumminkin loppuun. Täällä on paperit. Mä ei osaa käyttäytyä oikeesti. Sä itse just sylkäsit leipää tuohon pöydälle, että Silja kokeilee. Voi juma! Voi juma! Mitä oot syötävää? Oisko jogurttia tästä vai? Ei satankaan halusaa. Venätään bussia näillä kuumotteli, tai Marika kuumottelee, että se ei oo varmaan edes tulossa se bussi tänne. Ei näy bussia kyllä vieläkään. Tämänhetkinen tilanne on siis se, että meidän piti mennä Riikaan täältä Valkasta. Täältä näin. Mutta se bussi ei tullut tänne. Meillä on siis Riikassa yöpaikka. Täällä meillä ei ole yöpaikkaa. Me lähdetään liftaamaan ja poliisi ottaa meidät kyytiin tästä. Lähdetään mistä Eesti, Latvia, Eesti, Latvia. Tuolla on metsäpalo. Come on, man. Voitko laittaa vilkuja päälle? Aista paskaa. Liftattiin tässä varmaan joku tunti. Ja toi poika tuolla, se tuli auttamaan meitä. Se kertoi meille, että mitä kaikkea, tai missä meille on parempi liftata. Ja sit, että mistä lähtisi junaa. Ja kaikkea. Saanko sanoa, että tässä paikassa tää olisi ihan sika hieno paikka. Siis varsinkin toi Viron puoli oli ihan paska, mutta tää Latvian puoli on vitun hieno. Oikeesti! Uusi liftauspaikka. Tässä meni 2 naista ohi ja se toinen sanoi, että jos meille tulee nälkä tai jotain, niin me voidaan mennä sen luo. Ja se asuu siis tuossa ihan vieressä, niin se sanoi, että tulkaa vaan koputtaa, niin me voidaan mennä syömään. Tulkaa vaikka juomaan teetä tai jotain. Me mennään nyt sen naisen luo. Keep it. What if? What if? Tossa se asuu se nainen. Ja tää poika tulee kans meidän mukaan. Authentic kokemus. Makkaraa, kakkaraa. Tässä on porsaaliha mun mielestä tai naudanliha. No varmaan kumpa. On vähän shady. Tultiin kumminkin tänne. Tää on oikeesti tosi mukava tää nainen ainakin so far. Look how cute. Tässä on tää Valkan juna-asema. Oh my god, meidän juna. Meillä oikeesti kävi tosi hyvä tuuri. Siis kun se poika auttoi meitä päästiin sen naisen luokse. Tässä on nappi, mistä voi soittaa poliisille. Is this like a legit place? Meillä oli vähän raffi yö. Mieti kun tippuis, mieti. Maksu 10 euroa. Ei paha. Onpa kiva olla täällä Riikassa. Täällä me ollaan boatilla. Tätä halleen. Natsa. No way in hell. Se maksoi 9 euroa jossain kirkossa. Silja näki kirkon hinnat ja huusi no way in hell. Että
Auka mua Tilannetaju. kommenteissa. Joo, mitä? Siitä on missä valita. Pullava. Mä nyt innostuu vähän liikaa. Mä annettiin niille vähän patukkaa, niin tässä on vitun gangbangi. Älä sano tommosia sanoja, se on ihan ymmärrettävissä. Oho, kato. Tavattiin suomalaisia interreilaajia ja puhuttiin niille. Ki oli eilen Valkassa, missä me oltiin, mutta ne oli päässyt pois. Junanvaihto. Hei, kato tuolla. Wow. Mua pelottaa mennä näitä. Oikeesti mä oon luotu tähän. Tää on ihan hullu tää meidän kuski. Tää vaan tekee jotain U-käännöksiä kaikkea, mitä täällä vaan lennellä. Actually, there is a zoo here with the zoo. Brand new zoo. Right, well, it was. I don't want to go to a place where they have animals in cages. But nature here is nice. Ihanaa, kun on paikka, missä nukkua. Pikkukarkit laitettu meille sinne. Täällä on vahva hienhaju, mutta täällä on sänkyjä. Turpa kiinni!